Tässä videossa tutustumme Adjufixin tasonsäätöruuviin ja säätökarmiruuviin, jotka molemmat täydentävät Adjufix-järjestelmää. Adjufix tasonsäätöruuvi on vaihtoehto perinteisille tasonsäätökiiloille, jotka pitävät ikkunan oikealla tasolla asennuksen aikana. Kiinnitä ruuvit etäälle toisistaan ikkunaaukon molemmin puolin ja tarkista vatupassilla. Käytä suurille ikkunoille enemmän tasoruuveja. Valitse sopiva määrä karmin koon mukaan. Aseta mukana toimitetut leimapaine-prikat ruuvien päälle ja aseta runko aukkoon. Rungon alla olevan välin on suositeltavaa olla noin 15 mm. Tarkista vatupassilla ja hienosäädä tasonsäätöruuveja tarvittaessa. Adjufixin tasonsäätöruuvin mitat ovat 7,5 x 65 mm. Toinen Adjufix-järjestelmää täydentävä tuote on säätökarmiruuvi, joka on vaihtoehto alkuperäiselle ratkaisullemme, jossa asennus tehdään Adjufix-hylsyihin suunniteltujen Adjufix-ruuvien avulla. Aseta runko aukkoon ja kiinnitä karmiruuvi rungon sisäpuolelta Adjufix-asennustyökalulla. Käännä sitten asennustyökalu toisinpäin ja säädä runko molemmilta puolilta. Tarkista vatupassilla ja säädä tarvittaessa. Viimeistele peitetulpilla. Adjufix-karmiruuveja on 3 koossa 50, 70 ja 90 mm mittaisena.